Eduskuntavaalit lähestyvät. Käytä äänioikeuttasi ja vaikuta. Eduskunta on Suomen ylin valtioelin. Sillä on ylin päätösvalta Suomen valtion asioissa. Eduskunnan tärkein tehtävä on säätää lait, joiden mukaan yhteiskunta toimii. Lisäksi eduskunta valitsee maan hallituksen ja pääministerin. Eduskuntavaalit järjestetään joka 4. vuosi. Suomen perustuslain mukaan valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle. Eduskuntavaaleissa kansa valitsee 200 kansanedustajaa päättämään yhteisistä asioista. Vaaleja varten Suomi on jaettu vaalipiireihin. Voit äänestää vain oman vaalipiirisi ehdokasta. Vaalipiirisi voit tarkistaa ilmoituskortista. Tutustu ehdokkaisiin jo ennen vaaleja. Saat tietoa ehdokkaista esimerkiksi lehdistä, televisiosta tai internetistä. Eduskuntavaaleissa saavat äänestää kaikki Suomen kansalaiset, jotka täyttävät 18 vuotta viimeistään vaalipäivänä. Vaalipäivänä äänestyspaikat ovat avoinna kello 9–20. Jokainen äänioikeutettu saa ilmoituskortin äänioikeudesta postitse kotiin. Ilmoituskortissa on nimesi, vaalipäivä ja äänestyspaikkasi. Jos tarvitset apua äänestämisessä, saat apua vaalivirkailijalta tai vaaliavustajalta. Vaaliavustajana voi toimia myös joku läheisesi. Saat apua kaikissa tilanteissa. Tarvitset henkilöllisyystodistuksen mukaan äänestyspaikalle. Myös ilmoituskortti on hyvä olla mukana. Äänestyspaikalla vaalivirkailija tarkistaa henkilöllisyytesi. Sen jälkeen hän antaa sinulle äänestyslipun. Siirry äänestyslipun kanssa äänestyskoppiin. Jokaisella ehdokkaalla on vaaleissa oma ehdokasnumeronsa. Jos et muista ehdokkaasi numeroa, tarkista se äänestyskopissa olevasta luettelosta. Kirjoita äänestyslippuun selvästi sen ehdokkaan numero, jota äänestät. Älä kirjoita tai piirrä äänestyslippuun mitään muuta. Taita äänestyslippu keskeltä niin, että kukaan ei voi nähdä numeroa. Mene vaaliuurnalle. Vaalivirkailija leimaa äänestyslippusi. Pudota äänestyslippusi vaaliuurnaan. Suomessa äänioikeuteen kuuluu vaalisalaisuus. Se tarkoittaa, että sinun ei tarvitse kertoa kenellekään, ketä äänestät. Äänestäminen on sinun oikeutesi. Käytä äänioikeuttasi. Siten olet mukana vaikuttamassa tärkeissä päätöksissä.